voima. Mikä sarja tää on? Ei muuten se on kiva. Ottaa jotain toisen omaa. Niin, Fat ei saisi ottaa toisen omaa. Tää on Yo Gabba Gabba. Jos ruoat ei oo sun, sä et saa niitä, sä et saa niitä, se on rumaa! Ruoat ei oo sun, ja sä otit niitä, mene muodistumaan! Aikaa Yo Gabba napata safkaa. Heippa! Mitäs me ette kuunnelleet meitä? Niin sitä. Pitää kuunnella, niin tietää mitä tehdä. Niinko kuunnella tää laulu? Ei me haluta laulua. Me halutaan vaan ruokaa. Kuunnella pitää, pärjäät! Hei, ei toi edes rimmaa. Ai. Ai. Oikeesti? Ette te kuulaa koskaan? No, kohta pitäis tanssia ja laulaa. Mutta voisi laulaa uuden laulun. Kas, joku on taas tuhmaa. Tai mitä jos vaikka jaetaan ystävien kanssa? Miten se laulu? Sanoks se jakaa? Ois vaan tosi kova nälkä ja meidän evät haisee. No, ei jakaminen haisee. Jaatteko jotain meille? Voidaan me. Mielellään. Mitä? Jospa ne jakaa äänensä ja laulaa.